täällä Eukon kannossa ensimmäistä kertaa osallistuneena kantajana. Ja tämä on muistaakseni pikku video, kun mä yritän mennä nyt helepallin vielä. Ei se kato, kun oli sitä porukkaa. Ei onnistu! Non-stoppina se. Oi oi! Tuli aivan yllätyksenä, kun minä luulin, että mä olin varmaan kaikista hitaa siellä kisassa, kun mulla on rasitusastma, niin en mä eksynyt kovaa juosta, mutta jaksoin kuitenkin hölkätä maaliin saakka. Mutta sitten tuli palkintoja, kun tulikin täysin yllätyksenä, kun kuulutettiin, että hauskin pari!